Moi! Mikä päivä tänään on? Mikä päivä tänään on? Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai. Sunnuntai. 7 päivää. 1 viikko. 1 viikko. 1 viikko. 1 viikko. 7 päivää. Tänään on keskiviikko. Huomenna on torstai. Eilen oli tiistai. Tällä viikolla. Tällä viikolla torstai on vapaa päivä. Ei ole töitä, ei ole koulua. Tällä viikolla torstai on vapaa päivä. Tällä viikolla. Viime viikolla. Keskiviikko oli vapaa päivä. Ei töitä, ei koulua. Keskiviikko oli vapaa päivä. Tällä viikolla torstai on vapaa päivä. Viime viikolla keskiviikko oli vapaa päivä. Ensi viikolla ei ole vapaa päivää. Ensi viikolla ei ole vapaa päivää. Tällä viikolla, viime viikolla. Ensi viikolla. Tällä viikolla. Viime viikolla. Ensi viikolla. Tänään. Eilen. Huomenna. Tänään on keskiviikko. Eilen oli tiistai. Huomenna on torstai. Tällä viikolla torstai on vapaa päivä. Viime viikolla keskiviikko oli vapaa päivä. Ensi viikolla ei ole vapaa päivää. Tällä viikolla, viime viikolla, ensi viikolla. Nähdään taas. Moikka!